Säkkärit viini-tvtä, maailman aurinkoista viinimediaa, ja nyt on aika uusien viinien maistelua, ja meillä on valittu tänään tänne pari edullisempaa valkkaria alkuvalikoimasta, kun aurinko paistaa, niin tekee valkkariin mieli. Voitaisiin lähteä saman tien liikkeelle, taklataan eka tämmönen Bondi, James Bondi, viini Verdel Rypäle-laikkeesta, eli espanjalainen Verdelio, tai no portugalilaiset, tässä on tohon kirjoitettu, niin Rypäle-laikke on päässyt Australian Queenslandin alueelle, joka on siinä Etelä-Australia kattaa. Maistetaan. Ja tosiaan, tietääkseni on alkon uutuus kyseessä. Semmoinen 11 euroa, jos nyt ihan väärin muista. Ja pistetään saman tien nokkaa lasiin. Erittäin aromaattinen vinkku kyseessä. Se Queenslandin alue on aika sinänsä tuntematon täällä Suomessa, että yleensä me saadaan näitä South Eastern Australiasta kotoisin olevia vinkkuja, jotka niinku käsittää ihan käsittämättömän ison alueen. Mutta Queenslandi, sieltä ehkä enemmän löytyy, itse on tullut ainakin maistettu enemmän tämmösiä vähän kylmemmän niinku ilmaston vinkkuja, niinku Pinot Noiria ja jotain Sauvignon Blancia ja nyt Verdelio. Mut katsotaan. Siinä on ihan tietotapaa miellyttävä tommonen vehreys, yrttisyys, mikä on Verdeliolle aika tyypillistä. Verdeliossa se, että jos se saa vähäkään liikaa lämpöä ja aurinkoa, niin se muuttuu helposti tommoseksi trooppinen hedelmäpommiksi, joka saattaa olla vähän epämiellyttävä. Se pitää säilyttää sen tietyn freesiyden, että se pysyy hyvänä. Mutta mua huolestuttaa se, että tässä haisee pikkusen noi rikki tulee mun nokkaan. Mulla on harvinaisen herkkä rikille toi mun klyyvari, niin se vähän hyppää sieltä ja se ei ole ihan miellyttävin ainakaan mun mielestä. Mut just tommonen niinku vastaleikattu ruoho. Kyllä, vastaleikattu ruoho. Hapokas. Aika omituinen, että se tietty ruohosuus jatkuu siihen, mutta sitten sieltä tulee myös tommosia jänniä, vähän niinku kivimäisiä, että jos ottaa niinku ämpärin, pistää sinne kiviä, vettä, vähän sekoittaa sillä ja sitten pistät pää sinne ja haistat, niin paitsi että siellä on vettä, niin sä et varmaan pysty haistamaan veden alla. Mutta anyways, jos pystyis, niin varmaan haisis just tältä, eli maistuis. Aika jännä pläjäys, tää jotenkin jää roikkumaan mulle, että mihin suuntaan tässä mä menisin. Mä luulen, että mä heittäisin peukkuu sivulle ja snadisti niinku tommonen pieni nykiminen tohon alasuuntaan. Että ei mikään mahtipa. 11 EG on kuitenkin hintana semmonen, että se on niinku sen kippukynnyksen toisella puolella, että silloin odottaa saavansa vähän niinku ehkä enemmän jotain. Plus tää etiketti Let's Face It on erittäin halvan näköinen mun mielestä. Hyvä. Loput kukille. Seuraavaksi meillä on tämmönen Chill Out. Voiko parempaa nimeä kesävinkukselle kuin Chill Out? Jännän tässä viinissä on se, että tää on muovipullo. Eli tää on erittäin baaritappelu ystävällinen ja myöskin festareille voisi kuvitella, että tämmöisille muovipulloille olisi kysyntää. Eli jos tulee tekemieli rähistä, niin näitten kanssa voi huitoa ihan vapaasti eikä ketään satu. Ainakaan pahasti. Vähän tuntuu tolleen, kun kameramies löi, mutta eiköhän me selvitä. Pistää lasiin. Noin. Jännä juttu tässä on, että tää itse asiassa näyttää niinku pienemmältä pullolta, että jos vertaa näitä kahta pulloa, niin tää selkeästi vaikuttaisi, että tässä olisi enemmän vinkkuu, että se olisi isompi pullo. Mutta oikeasti näissä on saman verran, eli se 750 millilitraa. Tää on vaan, koska se on muovipullo, se on ohuempi, se ei vie niin paljon tilaa, se on painavampi. Ja tässä itse asiassa varmaan sanotaankin etiketissä tässä näin, jos kamerimies osaa tehdä työnsä ja zoomata, niin lukee, että 40% lower carbon footprint ja 100% kierrätettävä, eli hyvää luonnolle tekee, jos juo näitä pulloja. Mutta tosiaan maistetaan ja haistetaan. Chardonnay oli rypälelaike ja Espanjasta tulee, oliko Espanja, korjaan Australia. Kun näitä on kolme itse asiassa alkossa, kaksi punaviiniä ja yksi valkkari. Mun mielestä yksi punaviinista Espanjasta vissi oli kans Australia. Ja sitten tää valkkari nähtävästä australaista. Menipäs mukavasti. Tässä olisi niinku kaksi australaista viiniä, eikä tullut edes ajatelleeksi. Ja tämän nimi on vielä Verandas.
Eli kaikille niille poroporvaleille, joilla on veranta, niin tää on sopiva sinne. Tulee tommonen hunajameloni heitettäis päin naamaa ja sitten tommonen labradorin noutaja nuoli sen pois, niin vähän semmonen döfis tulee. Maistetaan. Ja siis ton labradorin noutajan meinasi, että siellä on vähän tommoista niinku funkify, siellä on pientä funkia siellä, että se on ihan niinku tämmönen tosi selkeä puhdas hedelmä, että siinä on jotain tämmöstä. Vastaan vielä kerran. Tässä on vähän täyteläisyyttä, tai jos semmonen ihan vetinä, että tässä on pientä viskositeettia löytyy ja semmoista öljymäistä fiilinkiä tuo suussa. Tää ei oo yhtään hassumpi itse asiassa ottaa huomioon. Mä vähän dikkaan kyllä näistä pulloista, näitä varmaan jatkossa tulee enemmän näitä muovipulloja alkoon ja ympäri maailmaa niitä ruvetaan käyttää enemmän. Ja let's face it, jos toiselta puolelta maapalloa tuodaan vinkkua ja 40% pienempi hiilijalanjälki, niin mun matikka päällä ainakin siitä voisi nopeasti ajatella, että se olisi ihan hyvä juttu, varsinkin jos niitä isossa määrin sitten tuon tänne. Mut joo, kyllä mä sanoisin, että tää ei tääkään ihan peukku ylöspäin. Mä muistaakseni, että tää oli siinä 7 eggin hujakoilla tää viini. Mut kyllä tää saa semmosen niinku rehdin tämmösen niinku Matti Nykänen tämmösen etukeno peukun. Suosittelen, että käyt kokeilemassa. Oikeesti jos sinne puistoon menee tai mökille tai jotain vastaavaa, tää on kevyt. Ja täällä voi heitellä kameramiestä päähän kanssa tai lyödä kavereitaan. Ja sit nauttii myös sit sisällöstäkin. Anyways, tässä oli vinkku tällä kertaa. Aurinko paistaa. Meikäläinen jatkaa näitten vinkkujen dokailua täällä kesäpäivän nauttimosta. Morjes!